Siis mitä? Oletko sä, Kaarina, ollut täällä meillä A-lehdillä jo 20 vuotta? No olen, kuule mä itsekin ihmettelen kauheasti. Kyllä tämä aika on nyt tosi äkkiä. Ja mäkin tulin ihan eri alalta, että niin se oli vähän niin ylläri, että kuinka tämä lähtee käyntiin. Mutta hyvinhän täällä on pärjätty. En mä täällä muuten niin pitkään olisi ollut. Hyvä koulutus ja hyvät tuotteet, kivat työkaverit. Ja sitten mä olen ollut monessa mukana, että niin, mä olen ollut kehitystiimissä, mä olen ollut kehittämässä tätä systeemiä aika pitkälle. Palkkaus ei saanut vaikuttaa. Kivat matkat. Kauanko sä sitten olet täällä nyt ollut jo? Siis mähän on ollut vasta vuoden, mutta joo, koulutus oli kyllä niin hyvä, että tällä hetkellä mä koulutan uusia myyjiä. Ja tämän lisäksi mä myyn kyllä kaikkia meidän 20 lehteä, josta ihan ehdoton suosikki on toi Kauneus- ja terveyslehti. Mä arvasin se. Mä tykkään nyt Iivasta ja Apulehdestä. Ja niin, ja sehän mun piti vielä sulle sanoa, että onko sä huomannut meillä nyt sitten yhtään ikärasismia, että ikäiset naiset on aika kova sana vielä tänä päivänä. Erittäin kova sana täällä, kyllä. Ja meillähän on nyt rekrytointi koko aika käynnissä. Tule meille töihin sinäkin.